tulee enemmän ihmisiä, saattaa jotenkin uudistuttaa haku, niillä saatetaan ehkä rakentaa enemmän asuntoja, koska ihmiset pääsee helpommin tänne. Niin, no en tiedä, ehkä joku hyötyy siitä, mutta 570 toimii ihan hyvin. Kehitys tai tulevaisuus ylipäätään, tämä on muuten aika näivettynyttä vanhaa lähiöä, niin luulisi, että vähän saataisiin eloa tollakin. Tänä päivänä ajan aika paljon autolla, mutta sitten kun ikää tulee, niin esimerkiksi liikkuminen voi olla helpompaa, kun hyppää ratikkaan ja menen tuonne Tikkurilaan ja Länsi-Vantaallekin päin. Niin. Mun arkeen suoraan ei varmaan millään tavalla, että kuitenkin työmatkat kaikki kuljen autolla, mutta ihan yleisilmeeseen varmaan tähän, niin kuin, että miten täällä ihmiset viihtyy, niin varmasti siellä vaikuttaa. I would use it whenever I can, yeah. Kyllä mä antan sen mielelläni vastaan. Et ihan liputan kyllä sen puolesta niin sanotusti.